No terve! Nyt käydään keittelemään vähän koktaileja. Täällä on rosessit käynnissä. Päivää! Joo, siinä on meillä pikkusen sokeria ja nyt tehdään vähän lämmintä vettä tuohon kuumavesipesurilla. Se on sellaista 50-60 asteista. Vettä tulee tuo 90 litraa ja sitten tulee 135 kiloa sokeria. Elikkäs tuota mehiläisille sitä talviruokintasokeria rumpsutellaan. Nyt on hunajat otettu pois, niin käydään antamassa sokerilientä mehiläisille tilalle. Ja semmonen on tämän päivän askare nyt, mitä tässä suoritamme. Aletaan olla aika lähellä. Pikkusen reilusti. Pari litraa. Ei ole ihan niin tarkkaan enää tässä määrässä. Paljon siihen mä 40. On tää nyt tästä oikein. Tää jäähyttää. Käännätkö kylmälle nollalle sen lämmön siitä? Aha. Nollalle ylös. Tää on aina jäähytettävä tää kuumavesipesu. Joo, nollalla on. Se on hyvä. Voit katkaista virta. Siis tämän. Joo. Vaikka siellä pihalla. Täydessä laatikossa oleva 70. 28, eli 4 täyttä lavaa ja sitten vielä 24 irtosäkkiä. Aha. Nyt siinä on 20 ja nyt tästä tulee sekä 4. Joo. Pelpaakke näyttää sulava ihan hyvin. Tää on Lidl-sokeria. Silloin jossain vaiheessa kokeili sitä aitosokeria, mitä taitaa SL ja noilla olla. Niin se sulaa tosi huonosti. Jos sen saat vaikka sulaamaankin, niin sit se tuntuu, että se kitteytyy aika jämähtää niihin ruokinta-astioihinkin niin jonkun verran enemmän siihen pohjalle. Eli se ei minusta ollut oikein hyvä. Testataan nyt tätä. Viime vuonnahan meillä oli niitä 25 kilo sokerisäkkejä, mutta kuitenkin tämmöisissä määrissä niin nyt tää oli sen verran edullisempaa, niin halvemmaksi tuli otto tälle irtopusseen. Nyt sit vaan vähän revitään. Kyllä nyt rupes homma sujumaan, kun Tainakin tuli iloisesti mukaan. Iloisesti aina. Hirmuisen iloisella meiningillä. Eihän tympäse yhtään nämä mehiläishommat. Ei tietenkään. Se oikein illalla jo aina nukkumaan käydessä vuotot, että voi kun pääsis huomenna uudestaan tuonne mehiläispesiin. Ja aina mietin, että mitä se Lasse on keksinyt seuraavalle päivälle ohjelmaa. Mut kato, nyt vähän vaihtelee, että nyt tulee tätä ruokien laittoa, ei oo hunajan ryövästä ehkä tänään. Välillä kato, pitää tehdä jotain muutakin, että se into säilyy täällä. Niin jo. Tartolaisia. Jos ne hunajat on kaikki, ei se kyllä kaikista pesistä. Ei puolessa välissäkään olla vielä. Ihoa ja vielä. Nyt on litkun laskemiset käynnissä, eli lasketaan sokeriliemet noihin sankkoihin ja niillä viiään tuonne tarhoille sitten. Hyvä. Vielä vähän. Ei se on niin rammalla. No niin. Noin 100 grammaa yli. Ainakin liikkuu. Ei kuule haittaa. Taina on niin tehokkaana, se jo veti haalarit niskaan ja se on jo kantamassa tavaraa tuonne mehiläispesille.
Mie on tässä vasta lukemassa. Hyvähän se on, että on tehokas assistentti. No niin, eli homman nimi. Name of the game. Game of the name. On semmonen. Meillä on tässä ruokintalaatikoita. Sitten tässä on sitä sokerilientä nyt otettuna mukaan. Tuolla on tommosia reikälevyjä. Näitä viedään pesille ja aloitetaan pesien ruokinta. No niin, nyt suoritamme ruokinnan. Aloitamme ruokinnan. Tässä on nyt meillä mehiläispesä. Tässä on meillä ruokinta-allas. Ja tämän pohjalle tulee tämmönen huokolevy, johon on tehty reikä. Ja tämähän toimii siis tää allas niin, että mehiläiset menee sitten täältä reijän läpi täältä. Sitten ne tulee niinku tänne puolelle. Tässä on tämmönen kupu. Ne ei pääse tänne altaaseen pyörimään uimaan, vaan ne menee ja ne käy tuosta hakemassa sitä sokerilientä. Sitten ne menee tuosta takaisin pesään. Kuljettavat sen sokeriliemen takaisin sinne pesään siis. Noniin. Ja nyt tämä tapahtuu niin. Katsotaan, onko tää miten rauhallinen pesä. Tää on aika rauhallinen. Saadaan homma hoidettua ihan näin. Tuo pois. Me nostetaan tää tähän tilalle. Noin. Sieltä pääsee nyt mehiläiset liikkumaan. Ja sitten vielä täytyy tehdä tässä semmonen homma, tää on aika kallellaan. Meidän täytyy vähän oikasta tätä, koska muutenhan nämä liemet valluu tänne etulaitaan. Totta. Saat siihen oikastua sen. Nyt se näyttäisi aika. Ehkä vielä vähän kallellaan, mutta sehän näyttää meille tuo neste nyt hyvin, että miten suorassa se on. Sitten otetaan tää sokeriliemi ja kippastaa sitä tähän. Nyt annetaan tämmönen puolisankko. Menee semmonen 3 kiloa kuivasokeri. Tää ensimmäinen ruokinta-annos on tämmönen. Nyt olisi leideillä ne allasbileet, eiks niin? Allasbileet nyt kun saadaan heidät vaan nousemaan tänne. Niin pitääkö sinun houkutella niitä? me vähän houkuttelemme, pikkusen lirputtelen tätä sokeria tästä. Hyvä ymmärtäisi, että nousta tuolta sitten. Siellä jo joku kurkistelee vähän tuolla. Siihen voi vielä, jos haluaa, laittaa jonkun semmosen tikun tuohon, niin pikkusen minä tätä kastelen tässä sokerissa, niin sitten ne varmaan älyy, että hetkinen, hei, täällä ylhäällähän on jotta. Lähtevät kiipeämään sitä tikkuu pitkin. Jäätkö kantamaan? Ei se jää, se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. No, siitä vielä vähän reikien kohdalta valutettaa siihen tikulle. Siitä heidän pitäisi nyt älytä lähteä ottamaan sapuskaa. Menkää sisälle, siellä on bileet. Siellä olisi teille bileet. Siellä ne kyllä käy vähän kurkistamassa jo, mutta ei vielä näy. Sano mehiläistä tuohon. Kopsatta tuohon suuaukolle, lentoaukolle. Nyt koivat menis vaan tänne. Tuohon laitetaan kansi päälle. Nyt ne ei pääse uimaan sinne liemeen. Sitten vielä katto viimeisenä. Noin. Eka pesä ruokittu. Jes, tästä se lähtee. Hyvä. Muutama 10 jäljellä. Mutta tää on ainakin onneksi kohtalaisen nopeaa ja helppoa hommaa. Onko tää nyt se mukavin vaihe? En tiedä, on tää ihan semmonen. Tää on ainakin helppo. En tiedä. No nyt ei tehdä. Nyt ei tehdä tätä hommaa. Ei pidä miettiä liikaa. Sehän haluaisi pysyä tosi hyvin paikalla. Vähän huomata
jalka. Tosi kätevä, kun se on niin pikkuinen ja helppo kuljetella, mutta sitten se on myöskin semmonen, että se on vähän hankala. Elämä on ihanaa. Kyllä, minä kyllä tykkään näistä hommista. Nämä on kyllä ihan mukavia. Joo. Se on se elämä semmoista, että onneksi mielipide voi vaihtua vaikka joka päivä. Se on tuo jakomieltauti. Se pitää tämän elämän semmosena mielenkiintoisena ja vaihtelevana, kun voi joka päivä muuttaa vähän mieltä. Kyllä. Se on just näin. Tainalla oli semmonen pakkomiele, että sen pitää päästä vähän kameraan tupsuttamaan tuota savua. Minä rauhoitan sillä katsojia, ei kun kuuntelijoita. Niin. Toimiko se muuten miten hyvin? Rauhoituitteko? Joo. Mutta tää on tämmöstä tää ruokinta, eli nyt kierrellään nämä tarhat, mistä on hunajat otettu pois, niin käydään antamaan tuota sokerilientä. Ja tosiaankin sitten silleen, kun hunajat on otettu pois, niin sen jälkeen aloitetaan se ruokinta. Elikkä sokeria ei sotketa hunajaan, vaan hunaja otetaan pois ja sitten hommat käyntiin. Mehiläiset sillä sen talven sitten elelee sillä sokeriliemellä. Mutta tuo ei tosiaan, tuossa meni nyt semmonen 3 kiloa kuivasokeria per pesä. Tää on ensimmäinen annos. Sen jälkeen annetaan tehdään punkin torjunta, eli tehdään muurahaishapotukset ja sitten jatketaan sitä ruokintaa. Eli menee semmonen, riippuen vähän, 1-osastoinen, 2-osastoinen, mutta joku 17-18 kiloa viiva 24-5 kiloa per pesä kuivasokeria. Eli ihan silleen mukava määrä. Niin tämmöstä, mutta tämä on tämä vaihe nyt tässä. Palataan taas seuraavalla videolla. Kiitokset katselusta. Pistäkää peukkoa, jos tykkäsitte. Palataan. Ei kun morjes.